No joo, mä nyt kerkisin jo vähän aloittaa tätä projektia tässä, mutta ei se mitään, te pääsette nopeasti jyvälle kun katsoo videoa. Mutta tosin niin, mä olin laittanut rääpinyt tuosta vähän isompaa soraa pois tuolta seinäjuurelta ja heitin sit siihen kankaan alle, niin kuin täällä jo näkyy. Tämä on ihan tämmönen suodatin kangas. Ja siihen sitten kivituhkaa päälle. Nyt sitten seuraavaksi niin mä puhistan tuon kivijalan. Otan siitä rapsin ylimmäiset tuommoiset, no finneiksi oikeastaan voi kutsua semmoiset paiseet siitä pois. Ja sitten se pestää semmoinen homeenpoistoaineella ja sitten kun se on kuivunut sen pesun jälkeen, niin heitetään siihen, vähän tasoitetaan kaikki nuo kuopat mitä täällä näkyy. Niin täytetään vähän niitä ja sitten sen jälkeen hiotaan ja heitetään maali päälle. Katsotaan minkälaista sitten tulee. Mitä sä huijat mies? Käytä ohoa. Eli se mitä mä käytän tässä niin on tämmönen Teknoksen julkisivujen homepesu. En tiedä minkälaista on, en ole ikään käyttänyt. Sitten on pumppupullo, Hario ja suojakäsineikkä tuo vissiin vähän syövyttävää tuo pesuaine. Vittu täällä on hitikoita. Eka tuo pestään tuo kivijalka. Pikku hetki. Jos pitänyt. Tässä joku aika sitten oli myytävänä tommonen, mikä on ne kaasukäyttöinen hyttyskarkotin kerääjä, joku semmonen. Niin paikallisella torilla tai mikä tuonne nettitori onkaan. Niin minä tyhmää en sitten ostanut sitä. Nyt olisi sitä tarvinnut kyllä aika reippaasti. Ei tästä ei tuu Evon persettä näitten hyttysten. Juu. Heva hei. Nyt sanotaan vaikuttaa 20 minuuttia ja sitten se huuhellaan pois. Sen jälkeen se on tasoitettavaille valmis. Ei mitään. Hypätään seuraavaan kohtaan. No joo. Nyt se on vaikuttanut sen suunnilleen 20 minuuttia. Niin näytetään sille vähän vettä. Harjana mä käytin ihan vaan tämmöstä perus, millä voi pestä mattojakin. Ei se oo sen kummempi. Kummempi harja ei tarvi olla. Ainakaan omasta mielestä hyvin tuo puhistaa. Heva hei. Mä uskon, että mä en enää tänään mitään muuta tee, että läpi kerää vähän romppeita ja huomenna sitten jatketaan. Otetaan kuivua rauhassa huomiseen asti ja sitten heitetään huomenna se tasote ja sen semmoista. Ei mitään. Jatketaan huomenna.
No joo, nyt on toinen päivä täällä ja katsotaan, jos me saatais nyt levitettyä tää tasoite tuohon seinään. En tiedä saanko mä näillä vehkeillä, mulla mitään kunnon vehkeitä on, mitä se pitäisi niinku levittää, mutta etteikö mä nyt jotakin saa aikaiseksi. Kokeillaan. Ihan vähän. Vähän sellainen ongelma, kun ei ikään vie huolta omista vehkeistä, niin, niin sitten kun nuo lapset tuntuu vähän levittämään niitä joka paikkaan, niin mulle on iso ja sitten tämmönen pieni lasta. Koitetaan nyt pärjätä näin. No joo, kamera oli ylikuumentunut tuossa kuvauksen aikana, mutta sain sen nyt taputettua tuossa valmiiksi. Eli ihan tommosia pikkusia paikkoja sinne tuli. No tummana kohdat näkyy vielä märkänä vielä, mutta niin otetaan nyt sitten tässä, että se kuivuu ja niin sitten hiotaan ja katsotaan onko siinä vielä jotakin paikattavaa, mutta niin eiköhän se varmaan tuolla riitä maalausta varten ja riippuu vähän mitä mamma sanoo. Ja niin. Mutta ei mitään, kuvataan seuraavaa pätkää sitten kun maalaillaan. Moro! No niin, nyt sitten päästään hiomaan tuo, kun se on kuivunut tuo laasti tuohon. Jatketaan siitä. No joo, sit heitetään maalia siihen päälle seuraavaksi. Tosin mä niin hiosin sen 80 hiekkapaperilla ja en mitään muuta sitten käyttänyt siitä. On se nyt ainakin näyttää, että pahimmat on niinku saatu pois niistä kuopista. Ei se nyt priimaa oo, mutta jos se mammalle kelepaa, niin se kelepaa mulle. Eikö se oo hyvä niin? Jes, ei muuta kuin maalia päälle. No, se nyt on ensimmäinen kerros vedetty ja kyllähän se muuttuu aika reippaasti. Voi olla, että nyt tietenkin tulee vähän noita pikkureikiä tuossa näkyviin paremmin nyt, kun ensimmäinen on vähän maalia pinnassa. Mutta en mä tiedä tarviiko se mikään auton pinta ollakaan missään betonialassa. Mulle tuo kelepaa, mutta katsotaan mitä mamma tuumaa. Ja toisen maalikerroksen se nyt tietenkin vaatii. Näyttää aika hyvin. Pikkureikiä jäi vielä niinku harmaaksi niinku ihan betonille vielä tuossa, mutta että siihen kun heittää toisen kerroksen maalia, niin uskon, että ne menee siinä ja sitten käy nuo rajat vaan käydään tai mä käyn, en tiedä kuvaanko sitä, mutta voin ottaa sitten semmosen loppuripäiskä, mä heitän tuohon vielä sitten reunaan niin laattaa
heti kun löytää oikein väristä, joka suunnilleen sointuisi tuon kivialamaalin kanssa kohtalaisen hyvin. Ja niin mä voin siitä ehkä ottaa semmosen pikkusen palasen. Mutta koko projekti jatkuu sitten tosin. Mä hion ja teen tuon sama prosessin kaikille. Olen jo osittain tehnytkin tälle autotallille aika lailla. Tää muuta kuin hio ja heittää maalin päälle. Mutta että en ole niistä sitten sen kummemmin kuvannut mitään. Mä ajattelin, että mä heitän tästä tämmösen pikkupätkän, jos jotakin kiinnostaa kattoo. Et kyllä nää niinku ihan itekin pystyy tekemään, että kaikkeen ei tarvi ammattimiestä. Ei se nyt ihan mitään rakettitiedettä tää touhu on. Mutta mulle kelpaa, ei mitään. Mulla on tossa tulossa seuraava projekti, minkä mä kanavalle meinaan heittää, niin on semmonen 70-luvun pienen moottoriveneen kautta soutuveneen entisöinti. Ja siinä on sitten vähän lasikuituhommaa sun muuta pientä kivaa. Nähdään niissä merkeissä seuraavan kerran, ellei mä sitä pikkupätkää tästä heitä. Mutta että kiitos tästä ja mielenkiinnosta ja näihin tunnelmiin, näihin kuviin seuraavaan projektia kohti. Jes, kiitos.